Meillä tänään aiheena moottorikäynnistimien valinta ja tämmöinen uusi ohjelmisto kuin Ecostraxon Motor Control Configurator. Mun nimi on Grönholm Jyrki ja toimin tässä tuotepäällikkönä offermanagerina sähkönjakelussa ja tehon kytkennässä ja siihen liittyvät ohjelmistot kuuluu osalta toi noin mun valikoimiin. Tämä meidän aamupäivän aihe tässä on osa meidän tällaista seminaarisarjaa tai webinaarisarjaa, jota me lähinnä kerrotaan tuonne kone- ja laitevalmistajille, kone- ja laiterakentajille sekä ohjauskeskusvalmistajille. Ja tämä tullaan nauhoittamaan, eli mulla on nauhoitus tuossa päällä. Ja nauhoite on sitten saatavilla myös tuolla Schneider Electric -nettisivujen kautta olevasta sivustosta, jossa on myös nuo aikaisemmat nauhoitteet saatavilla. Ja esityksen aikana saa häiritä, jos tulee kysymyksiä, samoin tein, tai sitten heittää tuonne chattiin kysymyksiä esityksen aikana, tai sitten kun lopetellaan, niin voidaan keskustella asioista lisää. Eli ajankohtaisia aiheita kone- ja laiterakentajille, keskusvalmistajille, käynnistimien valinta ja ajankohtaisuutta tähän meidän kannalta tällä hetkellä tuo se, että meillä on lisätty paljon erilaisia tuotevalitsimia helpottamaan laitevalintoja moottorikäynnistimiinkin tuonne meidän nettisivuille. Käyn niitä läpi sekä hieman, sekä sitten löytyy tämä Motor Control Configurator, joka on meillä avattu suomenkielisenä versiona online työkaluna Suomen sivuille tässä viikko pari sitten. Ja kun mennään katsomaan näitä moottorikäynnistimiä, moottoriohjauksia yleensä, miten se meillä Schneiderilla nähdään, niin sekä suorat moottorilähdöt että taajuusmuuttajalähdöt on osana meidän Schneiderin tällaista Ecostraxor-järjestelmä, arkkitehtuuria, jossa meillä niin kuin liitettävien tuotteiden joukossa on sitten nämä moottorin ohjaukset myös. Samalla tavalla, onko ne suorat lähdöt tai taajuusmuuttajalähdöt, pehmokäynnistinlähdöt, niin on osana sitä valikoimaa. Ja etenkin sitten tässä järjestelmäarkkitehtuurista, Ecostraxorista, meillä on ajatus se, että meillä on tämmöinen kolmitasoinen porras, missä meillä on liitettävät tuotteet. Meillä on niin sanottu edge control-taso, hallinta, valvontataso, jossa on automaatiojärjestelmät, logiikat. Ja sitten ylimpänä tasona erilaiset analytiikat ja sovellukset, esimerkkinä tämä Machine Advisory, joka toimii sitten, jossa sitten nämä eri tasot toimivat ja keskustelevat toistensa kanssa saumattomasti yhteen ja tuovat sitten tietoa ja parantavat sitä koneen ja laitteen toimintaa. Nyt tänään me keskitytään nimenomaan tänne liitettävien tuotteiden ja moottoriohjausten maailmaan. Ja mä käyn tässä aluksi muutamia kalvoja läpi näistä eri moottoriohjaustavoista ja sitten Schneiderin tarjonnasta. Ja sitten katsotaan ihan käytännössä tuossa noita työkaluja, mitä meillä online-työkaluja tuolla netissä on tällä hetkellä saatavilla. No, suorista moottorilähdöistä ihan perusasioita, pari juttua tähän alkuun. Eli aina muistisääntönä se, että meillähän tarvii nämä tietyt perustoiminnot olla aina moottorikäynnistimessä. Ihan oikeasti riippumatta siitä, että onko meillä suora lähtö, suunnanvaihto, käyttö, tähtikolmio käyttö, taajuusmuuttaja tai pehmokäynnistin käyttö. Eli pitää olla joku komponentti siellä sähkökeskuksella, jolla pystytään tekemään luotettava erotus ja lukitseminen. Sitten suojauspuolella oikosulkusuojaus on aina mukana. Eli suojaa sähköisen piiriä ja asennuksia siellä oikosulkutilanteita varten. Ja sitten meillä on ylikuormitussuoja, joka hoitaa moottorin nämä pitkäaikaiset ylikuormitustilanteiden suojaukset siten, että moottorit on mahdollisimman pitkäikäisiä. Ja sitten suorissa lähdöissä niin meillä on kytkevänä komponenttina, yleensä siellä on se kontaktori, joka hoitaa sen kuormituksen päälle pois ohjauksen. Taajuusmuuttajalähdössä taajuusmuuttajalla ajetaan sitten sitä nopeuden säätöä. Niissäkin tapauksissa aika monesti meillä on myös siellä etukontaktori siellä
taajuusmuuttaja lähdön edessä. Eli nämä on ne keskuskomponentit tuollaisessa perusmoottorikäynnistimet ja nämä perusfunktiot siellä yleensä aina jollain tavalla tai jollain komponenttivariaatioilla toteutetaan. Suorissa moottorilähdöissä Schneiderilla on tämä niin sanottu TESYS, tai tällainen TESYS-tuotesarja, joka sisältää nämä kaikki peruskomponentiikan tänne moottorille, niin kuin suoriin moottorilähtöihin mukaan lukien vähän tällä, on myös tällaisia niin kuin laajennettuja hallintajärjestelmiä, valvontajärjestelmiä. Ja jos me katsotaan näitä ydinkomponentteja, niin moottorisuojakatkaisija, kontaktori, yhdistelmähän on se tyypillinen suoran moottorilähdön perusratkaisu kone- ja laiterakentajille. Eli siinä tällaisessa tapauksessa moottorisuojakatkaisija toimii siellä erottimena. Sekä ylikuormitus- että oikosulkusuojaus hoidetaan tämän moottorisuojakatkaisijan avulla. Ja kytkevänä komponenttina on sitten perinteinen kontaktori. Ja Schneiderillahan on erityyppisiä sarjoja sekä moottorisuojakatkaisija- ja kontaktorituoteperheessä. Nämä menee käytännössä fyysisten mittojen mukaan, että pienimmät laitteet leveydeltään 45 milliä siitä edespäin erityyppisillä runkoleveyksillä. Ja semmoinen huomio tässä, mitä on ihan viime vuoden aikana tapahtunut. Eli meillä tuli aika paljon uutuuksia, etenkin tänne isompiin moottorilähtöihin 65 amperista ylöspäin tuonne 500 amperiin. Eli siellä on niin kuin laajennettu ja päivitetty moottorisuojakatkaisijasarjaa viime vuoden aikana. No sitten jos katsotaan niin sanottu kolmen komponentin rakenne, missä meillä on kontaktori ja moottorisuojakatkaisija tai joskus myös sulake niin kuin oikosulkusuojana ja erottavana komponenttina, niin silloinhan me ympätään se ylikuormitussuojaus tehdään niin kuin lämpöreleellä, joka sitten valitaan aina kunkin niin kuin kontaktorin runkokoon mukaan siten, että se saadaan niin kuin nätisti asennettua siihen kontaktorin lähtöön kiinni. Eli silloin meillä on tällainen niin sanottu kolmen komponentin rakenne. Sitten jos katsotaan varsinaisia tällaisia käynnistinratkaisuja, niin kompaktit käynnistimet, TESYS U on tuote, jolla me pystytään kaikki nämä suojausfunktiot, ne perussuojausfunktiot tekemään sillä samassa niin kuin yhdessä komponentissa. Eli yksi komponentti toimii sekä oikosulkusuojana, ylikuormitussuojana, sekä sitten kytkevänä komponenttina, ja tämä TESYS U on se laitesarja, joka tällä hetkellä menee 32 ampeerin nimellisvirtoihin saakka. Pieniin virta-arvoihin, eli käytännössä alle 3 kilowattin lähtöihin, löytyy myös tämmöinen hybridikäynnistinratkaisu, joka on puolijohdetekniikalla ja reletekniikalla yhdistetty toteutus. Oikeastaan tärkein ominaisuus tässä on se, että sillä päässään hyvin pieniin leveyksiin, eli se on vajaa rapiat 22 milliä leveä, ja sitten se sisältää myös turvatoiminnot integroituna siihen itse käynnistimeen. Toki hybridikäynnistin aina tarvitsee myös sen etukojeen, joka on silloin moottorisuojakatkaisija, eli oikosulkusuojausta tuossa hybridikäynnistimessä ei ole. No sitten on nämä moottorihallintarakenteet ja ratkaisut, missä saadaan enemmän vielä informaatiota siitä käynnistimestä. TESYS T on prosessiteollisuuden tällainen kontrolleri prosessiteollisuuden yksikkölähtöihin. Eli silloin meillä saadaan myös energiaa ja erilaisia hälytystietoja irti tällaisesta yksikkölähdöstä paperi- ja selluteollisuuteen, energiantuotantoon, öljy- ja kaasuteollisuuteen. Semmoinen tyypillinen prosessiteollisuuden yksikkölähtöratkaisu. Ja sitten uusimpana uutuutena on tämä digitaalinen kuormanhallinta, joka on nimeltään TESYS Island. Ja TESYS Islandhan on ratkaisu, joka on nimenomaan tarkoitettu kone- ja laiterakentajille, jossa me saadaan ne kaikki moottorihallintafunktiot tuotua etähallittavaksi väylän kautta ohjaukset, samoin myös kuormakohtaisten tietojen saaminen helposti sieltä laitteesta
jolla sitten pystytään saamaan vaikka kunnossapitoon liittyvää tietoa, erilaisia käyttökertoja, maksimivirtoja, myös energian mittaus integroituna niin kuin ryhmälähtöisesti tämmöiseen saarketyyppiseen rakenteeseen. Eli tämä on se niin kuin sellainen peruskatsaus noista moottorilähtökomponenteista. Perinteisestihän löytyy nämä erilaiset katalogit, valintatyökalut, katalogeina ilmoitettuna. Meillä on Motor Control and Production Components saatavissa myös printattuna, jossa on niin kuin tämän TESYS-tuotesarjan niin kuin peruskomponentit plus mukaan lukien tähtikolmiokäynnistimet ja hyvin laajat jännite- ja oikosulkukestoisuusvariaatiot niin kuin taulukoituna kirjassa. Eli se on joko saatavilla tuolla printattuna versiona tai sitten PDF:nä ladattavissa omalle koneelle. Ja toinen tärkeä kirja niin kuin perusvalintoihin on tämä Complementary Technical Information Guide, jossa on sitten myös vähän isompia käynnistimiä sekä myös sulakkeellisia ratkaisuja, eli siellä on myös kompaktikatkaisijat ja kytkinvarukkeet sitten laitettu niin kuin taulukkomuotoon erityyppisissä käynnistystavoissa, eri jännitteillä, erilaisilla katkaisukykyluokilla. Eli nämä on nämä kaksi sellaista niin kuin peruskatalogia. Jos näistä tulee tarvitta tämän tyyppisiä tietoja, nettisivuilta löytyy nämä kyseiset katalogit, ja tai sitten otatte yhteyttä teidän myyjään tai suoraan meikäläiseen, niin lähetetään niitä printattuina painoksina teille. Sitten lisäksi meillä on nämä online-työkalut, jossa tässä on niin kuin katsaus niistä. Digitaalisia työkaluja on tuotevalitsimia, joilla etsitään nämä online-tuotevalitsimia netissä, ei vaadi mitään kirjautumista. Etsitään niin kuin yhdestä komponentista aina niitä liittyviä asioita. Ja sitten kun katsotaan kokonaista käynnistinvalintaa, eli kokonaisen sen etukojeen ja kytkevän komponentin valintaa, niin sieltä löytyy tämä EcoStruxure Motor Control Configurator -työkalu. Ja jos mä vilasen nyt ensimmäiseksi näitä tuotevalitsimia, ihan esimerkkinä näytän, miten ne toimii. Schneider Electric -nettisivuille suoraan linkki. Mulla tässä esityksessä lähtee näin, ja meen tänne esimerkiksi moottorikäynnistin osioon, jotka löytyy itse asiassa joko täältä tuoteluettelon kautta, joko sähköjakelun kautta löytyy näitä moottorikäynnistimiä, tai sitten ne löytyy täältä teollisuusautomaatiolinkin kautta moottorikäynnistimet tuolta noin. Ja nyt jos mä katson esimerkkinä tällaista tuotevalitsit, miten tämä toimii, niin me avataan tuotevalitsin tältä linkistä, ja sen jälkeen me voidaan ruveta valitsemaan nyt kontaktoria, eli nyt valitaan yhtä tuotetta soveltuvaan käyttöön. Eli me lähdetään esimerkiksi tässä tapauksessa siitä, että mikä se kontaktorin käyttösovellus on, moottoriohjaus vai resistiivinen kuorma. Otetaan nyt vaikka tuo resistiivinen kuorma esimerkkinä. Mitä me siellä tehdään, ihan normaali kytkentä, sen jälkeen valitaan pääkoskettimien lukumäärä, esimerkiksi otetaan tuosta kolmenapanen katkaisija tai kontaktori, valitaan nimellisvirta, nyt puhutaan nimenomaan resistiivisestä kuormasta, esimerkkinä tuosta otan 60 ampeeria, sitten ohjauspiirin tyyppi, erilaiset kelavaihtoehdot, vakio AC, vaihtoehto AC-DC, tämmöinen elektroninen kela, tai pieni tehokulutuksinen kontaktori suoraan PLC-liityntään, otan nyt esimerkikseen. Tämän jälkeen mulla ilmestyy tuonne tuotevalitsimen oikealle reunalle valmis tuotekoodi, jossa sitten päässään suoraan myös netin tuotesivuille. Suoraan tuon linkin kautta. Voidaan myös lisätä tuonne ostoskoriin, johon sitten kertyy erilaisia tuotteita. Eli siinä vaiheessa, kun tuo merkintä tuolla muuttuu niin kuin kirkkaan vihreäksi, niin sen jälkeen meillä on niin kuin tehty kaikki riittävät valinnat, niin kuin minimivalinnat. Mutta jos me halutaan jotain lisäosia esimerkiksi tälle kontaktorille, ne voidaan myös valita tämän tuotevalitsimen kautta.
tässä tapauksessa nyt haluaisin sinne vaikka yhden apukoskettin pakan vielä lisään ja teen sinne muutamat valinnat, normaali johdo, toi numerointitapa otetaan sinne. Se antaa nyt vaan semmoisia vaihtoehtoja, joita sinne voidaan niinku ihan oikeasti asentaa. Eli tässä tapauksessa nähdään esimerkiksi, että 4 apukoskettimen pakkaa ei voida laittaa, koska tämä on pientehon tarpeinen kontaktori, niin se ei jaksa vetää sitä isompaa apukoskitinta mukana. Ja sitten lisätään vielä pitää lisätä vielä tuo ruuviliitäntä, niin sen jälkeen minulla tulee niinku valmis konfiguraatio, joka voidaan lisätä ostoskoriin, ja siitä saadaan sitten sieltä ostoskorin kautta ladattua Exceli käyttöön. Eli nyt mä menin sinne katsomaan sitä tuotevalintaa, ja se on nyt sitten tämän näköinen, ja siitä on sitten ladattavissa Excel-tiedosto, jonka avulla sitten voidaan tehdä niitä tähän kyseiseen tuotteeseen liittyviä esimerkiksi hankintoja ja komponenttilistoja. Eli se on niin kuin selkeästi toimii noin. Mennään takaisin sitten näihin moottorikäynnistimiin. Eli tuossa nämä tuotevalitsimet, joita löytyy vaikka taajuusmuutteista, katkaisijoista, kontaktoreista, nämä toimii aina niin kuin yhden tuotteen ympärillä. Mutta sitten kun katsotaan moottorikäynnistintä, eli kokonaisuutta, niin silloin löytyy markkinoilta tai tuolta älypuhelimeen löytyy tämmöinen älypuhelinsovellus, joka on ladattavissa iOS tai noihin Android-puhelimeen, mutta nyt tänään ennen kaikkea pilastaa tätä Motor Control Configurator-työkalua, joka on sitten tällainen internetissä toimiva online-työkalu, jolla katsotaan suoran käynnistykset, taajuusmuuttajat, pehmokäynnistimet sekä tuo Tesis Island-ratkaisu. Ennen kuin oikeastaan mennä sinne takaisin vielä tähän esitykseen, ennen kuin mä hyppään tuohon työkaluun, niin muutama sana vielä noista säädettävistä käytöistä ja pehmokäynnistin ratkaisuista, joita Schneiderilla on tarjota. Eli tuon suorien käynnistysten lisäksi niin meillä on nämä säädettävät käytöt tarjottavissa konelaiterakentajille, esimerkiksi erityyppisiä sarjoja, on tämmöisiä perussovelluksia, vähän niin kuin Just Enough-mallisto, Altivar 12, sitten vaativiin sovelluksiin, esimerkiksi näihin safety, missä meillä on joku kuljetinratkaisu, missä on vaikka turvasovellukset tärkeitä, niin löytyy tämä Altivar 320-sarja esimerkkinä konevalmistajien taajuusmuuttajatarjonnasta. Kiinteistöpuolelle HVAC-mallistoja erityyppisillä ominaisuuksilla, myös sitten eri kotelointiluokkavariaatiot löytyy. Prosessiohjauksiin taajuusmuuttajat Altivar 6000 tai Altivar 9000 sarjasta, joissa sitten löytyy eri variaatioita riippuen siitä, että onko se neliöllisen momentin käyttö, puhallin pumppukäyttö vai sitten tällainen vakiokäyttö. Myös niin kuin nämä kaapitetut versiot löytyy taajuusmuuttaja mallistosta prosessipuolelle. Ja sitten pehmokäynnistimet, jossa meillä on pumppupuhallin käytöt Alti Start-mallistosta, erilaiset variaatiot joko konelaiterakentajille ajateltuna niin kuin koneen ohjaukseen tai sitten prosessin ohjaukseen erityyppiset variaatiot. Ja näistä taajuusmuuttajistakin toki löytyy niitä tuotevalintoja, katalogeja samalla tavalla kuin tuossa moottorilähtöpuolella, mutta nyt mikä täällä on se erinomainen juttu nyt tässä EcoStruxure Motor Control Configurator-työkalussa, niin nämä kaikki toiminnot ja nämä valinnat on integroitu tähän samaan työkaluun, joka sitten helpottaa laitevalintaa. Eli tällainen kolmen vaiheen kautta tehtävä niin kuin helppo määrittely näihin kaikkiin niin kuin käynnistystapoihin tehdään tällä yhdellä työkalulla verkossa, jonka kautta sitten tehdään se niin kuin sovelluskohtainen valinta, minkä tyyppistä käynnistintä haetaan. Valitaan sitten sinne, kun on päästy sinne, ne laitteet valittuun, niin voidaan valita sinne myös niitä lisätarvikkeita samalla tavalla kuin tuossa
noissa tuotevalitsimissa ja samalla tavalla sieltä saadaan niin kuin selkeät osaluettelot ja osaluettelot Excel-formaatissa esimerkiksi, mitä voidaan sitten käyttää hyväksi. Mennään katsomaan nyt sitten tarkemmin tätä konfiguraattorityökalua. Eli tämän näköinen on se käyttöliittymä, ei vaadi minkäännäköisiä kirjautumisia, eikä toi noin tarvitse tässä vaiheessa tehdä mitään. Jos tätä hakee niin kuin Schneider Electric -nettisivulta, niin se tällä hetkellä löytyy niin, että myös niin kuin hakusanana tuonne ylös, jos laittaa motor control konfiguraattor, niin se antaa sulle ensimmäisenä tämän Ecostraxen motor control konfiguraattor -ohjelman tänne Suomen sivuille. Ja tässä mä suosittelen itse asiassa kaikkia pääsääntöisesti käyttämään niin kuin sitä, että sä olet niin kuin kirjautuna Schneider Electric Suomeen, koska tämä tarkoittaa sitä, että nyt ne laitevalinnat, mitä tällä tehdään tällä määrittelytyökalulla, niin se ottaa huomioon ne laitteet, joita täällä Suomen myyntiohjelmassa tällä hetkellä on olemassa. Eli jos olet siellä globaalilla puolella, niin siellä joskus saattaa tulla sit sellaisia laitevalintoja tehtyä, että niitä ei välttämättä ole Suomessa vielä ainakaan nyt tällä hetkellä avattu myyntijärjestelmään. Eli kun ollaan täällä Suomen puolella, niin ollaan ainakin varman päälle siitä, että valitaan oikeita tai saadaan niin kuin lopputuloksessa sellaisia tuotteita, joita on täällä Suomen myyntivalikoimissa olemassa. Eli täällä on konfiguraatio, lähtee siitä, että me valitaan joko taajuusmuuttajakäyttö, pehmokäynnistin, suorakäyttö tai Tesys Island-ratkaisu. Meillä ei ihan kaikkia käynnistinvalintoja täällä vielä tällä hetkellä ole. Esimerkiksi pehmokäynnistimiä ei täällä suorissa käynnistin niin kuin peruskomponentiikka puolella löydy. Samoin esimerkiksi joitain jännitetasoja ei löydy. Eli sen takia myös nuo katalogit on siinä osana hyvä olla ainakin niin kuin varmistamaan tällaisia vähän erikoisempia jännitteitä tai käynnistintapoja. Mutta tämä on se paikka, mihin me nykyään sitten lisätään niitä eri valitsimia tai eri tuotteita. Me voidaan aloittaa joko täältä tyhjältä pöydältä tai sitten me voidaan ladata tänne joku aikaisemmin niin kuin tehty konfiguraatio, josta syntyy aina tällainen tuotetunnus tänne, jolla päästään suoraan siihen aikaisemmin tehtyyn konfiguraation kiinni. Tai sitten mulla on tässä sivussa lista, jossa mulla on jo mun omat tallennetut konfiguraatiot, mitä mä oon tässä nyt lähiaikoina tehnyt, tai vielä jaoteltuna niin, että eri käynnistin vaihtoehdot, taajuusmuuttajat, suorakäynnistimet, Tesys Islandit, ne on niin kuin itsellä niin kuin erikseen sinne ladattuna. Eli voidaan mennä suoraan myös sille just oikealle tuotteelle tai oikealle konfiguraatiolle, jolla sä oot ehkä tehnyt jonkun oman tunnuksen sinne jo aikaisemmin. Mutta lähdetään esimerkkinä katsoa vaikka suorakäynnistin valintaa. Painetaan se valintaikkuna aktiiviseksi, painetaan jatka-nappulaa, kyselee noita käyttöehtuita. Joo. Mennään valitsemaan verkkojännitettä. Nyt me otetaan nimenomaan suoraan moottorilähtöön. Ja täällä on semmoinen huomio, että 690 jännite vielä tällä hetkellä puuttuu näistä suorista moottorilähdöistä. Ja tarkoitus on se, että saataan se jossain vaiheessa tänne myös mukaan. Ei tällä hetkellä, eli muut jännitteet tällä hetkellä ottaa yhteys meidän asiakaspalveluun tai myyntiin tai minuun, niin se ruvetaan tutkimaan niitä. Tai sieltä katalogeista katsomalla. Valitaan teho ja nämä jotka on niin kuin merkattuna niin kuin ei no poikki näillä hajotetuilla viivoilla, niin ne on valmiina olemassa jo tällä hetkellä. Ja nyt jos otetaan vaikka tuosta ihan joku yksi esimerkkinä 2,2 kilowattinen moottorilähtö, suora lähtö, niin me lähdetään tällä tavalla nyt tekemään sitä käynnistinvalintaa. Valitaan koordinaatioluokka, eli se antaa niin kuin perusoletuksen tälle 2,2 kilowatin moottorille, se antoi koordinaatio ykköstyypin, mutta mä haluan käyttää tätä koordinaatio kakkosta, joka on nyt esimerkkinä tuollaisella teollisuus toi noin ympäristössä oleva koordinaatioluokka, joka sallii niin kuin paremman käytön jatkuvuuden oikoislukutilanteen jälkeen, kun tuo koordinaatio
ykkönen. Sen, kun mä valitsin sen koordinaatio kakkosluokan, niin se vaihtoi mulle sit nämä komponentit sen mukaiseksi. Me voin myös tässä määritellä oikosulkukatkaisukykyä, ja jos mä haluaisin vaikka saada katsoa, että mitä erilaisia variaatioita tuolla on, niin tuossa on 120 kiloampeeri, joka on himpun verran pienempi katkaisukyvyltään, mutta mitä se merkitsee, niin se merkitsee sen, että nyt tuo moottorisuojakatkaisijan tyyppimerkintä muuttui tuon oikosulkukestoisuusarvon mukaan. Ja optimoimalla laitevalintoja, niin esimerkiksi tässä tapauksessa niin tämä GV2ME-sarja on niin kuin edukkaampi valinta toki kuin tuo GV2P, jos toi noin ei ole muita syitä käyttää sitä GV2P-sarjan laitetta. Täältä valitaan komponenttien määrä, eli kuinka monta komponenttia niitä perustoimintoja me siellä tarvitaan. Tässä tapauksessa kahdella tuotteella me pärjätään, eli katkaisija hoitaa nämä perustoiminnot, suojauksen ja erotuksen, ja kontaktori hoitaa kytkennän, eli ei me haluta lämpörelättä tänne. Sitten valitaan se valittu kontaktorityyppi. Tässä tapauksessa nyt kun mä valitsin tuon koordinaatio kakkosen, niin se ei anna mun edes valita sitä minikontaktoria, koska sillä minikontaktorivariaatiolla niin me päässään ainoastaan sinne koordinaatio ykköseen. Eli vähän kevyempään, pienemmille laitteille toki ihan hyvä vaihtoehto yksittäisille koneille ja laitteille. No sitten valitaan vielä näitä käynnistimen tyyppejä. Ja suorakäynnistys, suunnanvaihto, otan nyt ihan perussuorakäynnistys, kelajännite kontaktorille, vakiomalli, pieni virrankulutus tai sitten tämä elektroninen malli, jos mä haluaisin vaikka pientä virrankulutusta, eli mä ohjaan suoraan logiikalta ilman välireleitä, niin sitten se vaihtuu suoraan tuotennumero tuolla, ja kelajännite nyt tässä tapauksessa mulla on ainoastaan tuo 24 volttia DC. Ok, valinta tehty, jatketaan. Sen jälkeen me mennään tänne lisätarvikevalintoihin, eli tähän varusteluosioon. Ja täällä me voidaan, kun maalataan tämä ikkuna taas, niin sen jälkeen me voidaan valita tänne erilaisia osia. Esimerkiksi katkaisijakontaktorin tämmöinen yhdysliitin on niin sanottu recommended meillä, eli suositeltu vaihtoehto, otetaan semmoinen mukaan. Ja tässä, jos halutaan lisätä konfiguraatio, niin painetaan tuosta noin. Nyt se on siellä konfiguraatiossa mukana. Mitäs muuta sinne voisi ottaa, vaikka apukoskettimia etuasenteisena, yksi sulkeutuva, kaksi avautuvaa apukosketinta. Noin, lisätään konfiguraatioon. Muita otetaan vielä, että vaikka vasempaan kulkeen me haluttaisiin saada sinne hälytyskosketin, eli informaatiota siitä hälytyksestä, niin tuolta löytyy vaikka tuommoinen, missä on yksi avautuva ampukosketin ja yksi sulkeutuva hälytyskosketin lisäksi, niin laitetaan sinne. Näin. Ja sama juttu sitten kontaktorille, jos mä haluan lisätä sinne jonkun lisätoiminnon, niin mä voisin tuosta ottaa vaikka tuollaisen yhden apukosketin pakan sinne mukaan ja lisätä sen konfiguraatioon. Näin. Nyt mä olen valinnut nämä kaikki lisätarvikkeetkin sinne. Me jatketaan vielä konfigurointia. Nyt me tässä tapauksessa nähdään se valittu konfiguraatio. Tuossa vasemmalla puolella me voidaan nimetä se jollain toi noin laite moottorille laite. Laitetaan vaikka laitteet moottorille 2. Noin. Ja nyt se kulkee tässä lähtien sillä nimellä. Tässä kohtaa me saadaan sitten tämä tuoteluettelot ja kaikki nämä dokumentit valmiiksi, niin tässä kohtaa me joudutaan tai annetaan meidän nimi sinne. Ja sähköpostiosoite. Tämän jälkeen varmistetaan vielä, että emme ole robotteja. Tuosta voi laittaa halutessasi uutiskirjeet jakoon meille. Ja tässä kohtaa sitten, kun tämä tallennetaan, niin se samalla lähettää sun omaan tähän sähköpostiosoitteeseen tai vaikka kaverin sähköpostiosoitteeseen sun osto-organisaation tiedon, että tällaisen valinnan mä oon tässä tehnyt.
tehnyt ja tehdään se näin, noin. Ja nyt tämän jälkeen, kun se oli tallennettu ja lähetetty sinne sähköpostiin, niin sittenhän tuli se konfiguraatiotunnus saataviksi niin kuin jälkipäin käytettävänä. Samoin se nyt se tuli sinne listaukseen mukaan. Ja nytten mulla on sitten tässä valittavissa kaiken näköistä tuotetiedot, asennusohjetta, erilaista sertifikaattiasiakirjaa. Me voidaan myös ladata nämä tiedot Exceliin, jolloin tänne syntyy sitten valmis niin kuin listaus siitä, että mitä me ollaan tässä saatu aikaiseksi, jota voidaan sitten käyttää kojen luetteloissa, eli tuotenumerot, osanumerot, kuvaukset niistä laitteista. Samoin tämä tehty valinta voidaan lisätä samalla tavalla kuin siellä tuotevalitsimena, niin tuonne omat tuotteet kansioon, jolloin nyt tämä valinta siirtyi sinne omat tuotteet -osioon Schneiderin nettisivuilla, jolloin tästä saadaan myös sitten se samantyyppinen Excel-formaatti kuin mä äsken näytin, sekä myös saadaan tehtyä tästä selkeä PDF-tiedosto ladattuna saadusta lopputuloksesta. Tämä lataa Excel-tiedosto, niin tätä voi sitten käyttää hyväkseen siellä Myse-portaalissa hyväkseen, eli tämän avulla voidaan sitten katsoa erilaisia tuotesaatavuuksia ja asiakaskohtaisia hintoja, jos ja kun teillä on pääsy sinne Schneider Myse-portaaliin. Tällä tavalla tehdään yksittäisten suorien moottorilähtöjen valinnat. Mut mennään takaisin sitten katsoa näitä muita eri variaatioita. Okei, toi jäi nyt sitten sinne muistiin tallennettuihin suoriin käynnistimiin tämä kyseinen valinta, jonka mä äsken tein, tai sitten se jäi tänne valmiiksi niin kuin koodiksi tuonne konfiguraatioon ladattavaksi myöhemmin. Eli sä voit palata aina siihen tehtyyn konfiguraatioon myöhemmin. Eli tällä tavalla tämä ohjelmisto toimii. Mutta sitten täällä on myös nämä muut valinnat, taajuusmuuttajat, pehmokäynnistimet. Katsotaan nämä, miltä ne näyttää. Jatketaan toi noin konfiguraatiota. Tuossa mä kohtaa en jaksa enää katsoa noita käyttöohjeen jäljempänä seuraavissa variaatioissa. Niin nyt mä otan taajuusmuuttajan valinnat nyt käsittelyyn. Ja me lähdetään nyt, ekana valittiin se sovelluksena toki taajuusmuuttaja, sen jälkeen otetaan verkkojännite samalla tavalla kuin siinä äskenkin, täällä on nyt myös se 690 käytössä. Otetaan teho, mä nyt otan sen saman 2,2 kW tuosta mukaan, sen jälkeen katsotaan nämä. Mennäänkin miettimään sovellusta. Eli ensimmäinen asia, nyt kun me katsottiin äsken, että niitä Schneiderillakin taajuusmuuttajasarjoja oli erilaisia, niin meidän ei tarvitse tässä tapauksessa ulkoa muistaa sitä, että minkä tyyppiseen sovellukseen mikäkin sarja sopii, vaan nämä tuotevalitsin määrittelyohjelma lähtee nimenomaan siitä, että me lähdetään miettimään sitä segmenttiä ja prosessia ja sitä sovellusta, että minkä tyyppistä käyttöä me haetaan, ei niinkään sitä Schneiderin tuotesarjaa. Ja jos me miettisin vaikka, tässä on sitten erilaisia valintoja erityyppisiin sovelluksiin, HVAC, materiaalin käsittelyä, veden käsittelyä ja niin poispäin. Jos mä nyt esimerkkinä ottaisin vaikka tuon materiaalin käsittelyn, niin sen jälkeen mulla tulee vielä tähän oikealle erilaiset niin kuin tarkemmat sovellukset, jossa nyt on esimerkiksi kuljetin käyttö yksi, ehkä aika tyypillinen sovellus. Nyt mä oon valinnut materiaalin käsittely ja kuljettimet, ja sen jälkeen mä menen katsomaan muokkaamaan sitä valintaa. Eli nyt se antoi mulle jo ensimmäisen sellaisen perusvalinnan, jota me sitten pystyn täällä muuttelemaan. Ja nyt meillä on valittuna sille taajuusmuuttajalähdölle etukoje, oikosulkusuoja, erotin, moottorisuojakatkaisijalla, etukontaktori ja sitten se taajuusmuuttaja. Valitaan oikosulkukestoisuus, sopiva oikosulkukestoisuusarvo sille katkaisijalle.
sen verran huomioon, että täällä on myös jonkin verran vielä näitä käännöskukkasia, että jarrutuskapasiteetti täytyy seuraavassa versiossa korjata, sillä tarkoitetaan oikosulkukestoisuutta. Että pieniä käännöskukkasia löytyy vielä, mutta itse funktiot ja toiminnallisuudet ja lopputulokset on kyllä ihan täysin toimivia. Kelan ohjauskelan tyyppi, otetaan nyt kontaktori, otetaan tästä pieni virrankulutus, eli se 24 volttia DC ohjaus suoraan logiikalta, noin taajuusmuuttajan rakenne valitaan, voidaan valita myös tästä, eli nyt me ollaan sieltä Altivar 320-sarjassa, joka oli siellä edellisessä siinä esityksessä tällaisilla laajennetulla ominaisuuksilla oleva niin kuin konerakentaja laitesarja. Sä voit valita siellä joko tämän niin sanotun kompaktin runkokoon tai sitten niin sanotun kirjamallin runkokoon, joka on sitten tällainen book shape, jolla me saadaan 45 millin leveydellä tehtyä tämä koko käynnistin moottorisuojakatkaisija ja taajuusmuuttajayhdistelmä. Jatketaan sovellusta. Jos me nähdään, että me ei tarvita siellä kontaktoria, niin se voi ottaa sieltä pois tai laittaa mukaan. Ja tässä sitten samalla tavalla varustelu tehdään kuin tuossa aikaisemminkin, eli määritellään näille katkaisijalle erilaisia lisätarvikkeita suoraan tällä ohjelmalla, samalla tavalla kontaktorilla tehdään erilaisia lisätarvikeasetteluja ja myös taajuusmuuttajalla, vaikka erilaisia väyläkommunikointiyksiköitä, jarrumekanismia, tämän tyyppisiä, tai noita jarruvastuksia ja kaikki muut lisätarvikkeet tehdään tällä samalla niin kuin periaatteella, kun näytin siinä suoran käytön suhteen. Ja sitten jatketaan. Ja nyt jos täällä ilmoitetaan, että meillä oli niitä tiettyjä suositeltuja lisätarvikkeita, niin tämä ilmoittaa tämä ohjelmisto sitä, että sä et ole ihan kaikkea niin kuin valinnut, mutta sä voit silti jatkaa ilman ottamatta niitä suositeltuja lisätarvikkeita. Siellä oli esimerkiksi tämä adapteri, moottorisuojakatkaisija kontaktorin väliin semmoinen suositeltu lisätarvike. Ja tällä tavalla me saadaan sitten valmis konfiguraatio tehtyä myös täällä taajuusmuuttajakäytössä. Ja tallennukset ja se, että saat nämä tuotteet niin kuin ladattua Excelille ja PDFille, niin vaatii aina sitten sen nimen ja sähköpostin laittamisen. Mitään muuta kirjautumista ei tarvita tämän Motor Control-konfiguraattorin käytössä. No mä en rupea tätä käymään nyt loppuun, kun me katsottiin se ei ole tuossa suorassa moottorilähdössä, mikä on se lopputulos, vaan mennään katsoa näitä muita vaihtoehtoja vielä. Pehmokäynnistin samalla tavalla, valitaan se, mitä halutaan tehdä. Mennään pehmokäynnistintä katsomaan, valitaan nyt vaikka 690 jännite. Otetaan nyt sitten joku vähän jämerämpi moottoriteho sieltä käyttöön. Nyt tässä tapauksessa myös valitaan se käyttösovellus ja siellä sitten esimerkiksi jos mä haluaisin, vaikka mulla on joku öljyteollisuuteen liittyvä sovellus, vaikka veden syöttöpumppu, jota halutaan pehmeästi käynnistää ja pysäyttää, niin sitten meillä tulee samalla tavalla nämä katkaisijavalinta, kontaktorivalinta, pehmokäynnistin valinta ja katkaisijassa, nyt kompaktikatkaisijassa Schneiderilla toimitaan yleensä Suomessa niin, että me valitaan suojareille erikseen, eli tässä kohtaa me määritellään ainoastaan tuo oikosulkukestoisuusarvo ja sitten täällä, kun mennään eteenpäin sitä valintaa, niin päästään tänne varusteluasioihin, niin tässä kohtaa meillä on niin kuin pakotettuna oikeasti, meidän pitää ottaa sitten tämä oikosulkusuojaus, eli se sisäänrakennettuna suojarele sinne mukaan, mikä toimii sitten siellä oikosulkusuojana. Ja muuten sama idea. Rakennetaan nämä varusteet, jatketaan, tallennetaan ja valmis konfiguraatio käytössä.
No mennään vielä sinne takaisin aloitussivulla, katsotaan lopuksi tuo Thesis Island, joka oli tämä väyläliitettävä yksi tällainen ryhmä moottorikäynnistimiä, joka tarjoaa sitten ihan uudenlaista tapaa saada yksittäisistä moottorilähdöistä tämmöisissä ryhmissä ja saada niin kuin hyvin tarkkaa tietoa sen käytön toi noin tiloista sekä myös energiakäytöstä. Me valitaan tässä Thesis Island rakenteessa jos tännekin voidaan toi noin tehdä toi otsikko ja sen jälkeen valitaan jännite tämän saarekkeessa oleva pääjännite. Sitten meillä on kenttäväylä liityntä. Nyt huomioon, että tässä on ihan pari viikkoa sitten tullut tänne myös Profibus ja Profinet mukaan. Meillä on asennussuunta, eli mitenkä päin se sinne keskukseen vertikaalisti tai pystysuoraan asennetaan, korkeat ympäristön lämpötilat. Ja sitten täällä on täppä, jolla me valmistetaan se, että katsotaan se, että onko siellä energiavalvonta, energiamittaus mukana aina lähtökohtaisesti vai ei. Eli se defaulttina on se, että energiavalvonta olisi aina mukana. Mutta se voi ottaa tuosta pois, jos haluaa. Jatketaan ja sen jälkeen meillä onkin tämä konfiguraation rakentaminen tässä, jossa sitten meillä tähän saarekkeeseen aletaan rakentamaan näitä erilaisia starteria, IO-lähtömoduleita tähän rinnakkain. Me koko ajan tarkastellaan tällä ohjelmalla, mikä on sen saarekkeen maksimikapasiteetti versus siihen, että mitä ollaan saatu rakennettua ja mikä on sen ohjausvirtapiirin tarvitsema virrankulutus, että me niin kuin ei ylitetä rajoja. Ja tällaisessa Thesis Island -rakenteessa niin me voidaan valita tällaisia kuormakohtaisia, me puhutaan avatareista, eli tällaisia avatar-objekteja, jotka määrittelee sitten sen starterin toiminnan, jotka liittyy kuorman ohjaukseen. Siellä voi olla jotain laitetyyppisiä avataria tai myös ihan uutena tullut myös nämä sovelluskohtaiset avatarit käyttöön. Eli silloin siellä on mietitty jo vähän pumppuohjaukseen tai kuljetin käyttöön, että sieltä tulee vähän lisä IOta ja muuta käytettäväksi automaattisesti. Me otetaan nyt esimerkkinä suorakäynnistin. Laitetaan sinne joku starteri moottoritehon mukaan, vaikka 11 kilowattisia tässä mun tapauksessa olisi sieltä koordinaatioluokka. Tämä on vaikka kakkoskoordinaatio. Ja se teki sinne sen starterivalinnan ja mä voin ottaa vaikka toisen siihen vierelle noin ja sillä määritellä sitten oman tehonsa noin ja se valitsi sulle suoraan sinne sen niin sanotun starteriyksikön sekä sen starteriyksikön tarvitsevan etukojeen. Eli tässä tapauksessa tässä Thesis Islandissa niin tämä starteriyksiköhän tekee kaikki muut suojaustoiminnot, mutta ei oikosulkusuojaa, jonka takia me joudutaan tai valitaan myös se oikosulkusuoja tällä ohjelmalla. Sitten me voidaan katsoa jotain muuta vaihtoehtoja, miltä se näyttää, vaikka tuosta tämä suunnanvaihto, yksi lähtö, se teki sinne kaksi starteria, nyt kaksi käynnistinyksikköä lisää, otetaan vaikka pari pientä suunnanvaihtokäyttöä, se lisäsi sinne mun osaluetteloon ne suunnanvaihon tarvitsemat osat, mukaan lukien nuo mekaaniset lukitukset ja ohjausvirtapiirin tai nuo päävirtapiirin vaihejärjestysosat. Mitäs muuta otettaisiin tässä vaikka tuommoinen turvakategoria kolmosen tai nelosen mukainen johdotus, eli meillä olisi joku toi noin moottori, missä me tarvitaan, no tässä nyt tuli otettu, otetaan pois toi, otetaan joku noin, otetaan joku muu, vaikka tuossa suunnanvaihto. No otetaan tuosta suorakäynnistin, SIL-kategoria 3-4. Mukainen kytkentä ja sitten sieltä jo valitaan taas teho ja sinne sitten toi oikosulkusuoja mukaan.
Ja jotta taas vielä joku sinne mukaan, vaikka tuolta tuommoinen yksi muuntajalähtö olisi mukana. Eli meillä olisi joku pieneitä muuntaja, voidaan valita myös virran mukaan se sopiva niin kuin starteriyksikkö sinne. No niin, tällä tavalla me ollaan niin kuin rakennettu sitä saareketta. Me nähdään, minkä näköinen, voidaan katsoa, että minkä näköinen niin kuin fyysisen näkymä siitä starteri tai siitä saarekeyhdistelmästä on. Eli meillä on väyläliityntä, meillä on jännitemittausmoduuli, sitten meillä oli yksi suora lähtö. Toinen suora lähtö, kaksi suunnanvaihtolähdöt, tässä oli se SIL 3-4 starteri ja sitten yksi muuntajalähtö. Ja tässä sitten saadaan tehtyä myös samalla tavalla kuin niissä muissa, niin saadaan sitten kun tallennetaan, niin saadaan tehtyä tämä selkeä kojeluettelo, joka sitten pystytään taas toi noin sinne, kun tallennetaan se, laitetaan nimi ja sähköpostiosoite ja varmistetaan, että ei ole robotti, niin me voidaan tallentaa se. Ja nyt sitten tässä tapauksessa me voidaan ladata sieltä osaluettelo käyttöön, josta me saadaan sitten ja sinne osaluettelo käyttöön, tulikin kaksi kertaa ja haittaa. Tuli osaluettelo, jossa meillä niin kuin hyvin simppelillä nopeasti me tehtiin niin kuin aika niin kuin monimutkainenkin laitevalinta ja paljon erilaisia osia hyvin nopeasti yksinkertaisesti saatu ne avatarit ja ne laitevalinnat mukaan lukien etukojeet ja mahdolliset lukitustarvikkeet sinne sovellukseen. Esimerkiksi tarjouslaskentaa varten ja hinnan määritystä varten rakennettua. Ja sitten todella tärkeää tässä on myös se, että tämähän on niin kuin suunnittelu-määrittelytyökalu. Sitten kun me ruvetaan varsinaista konfiguraatiota tekemään ja asettelemaan niitä kunkin starterin yksittäisiä arvoja, laukaisuarvot, tarkat virran asettelut, hälytysarvot, niin siinä me käytetään SOMU-nimistä ohjelmaa, joka on PC:lle ladattava ohjelma, jolla tehdään myös noiden taajuusmuuttajien asettelut, niin siinä me voidaan niin kuin käyttää tällä konfiguraattorilla tehtyä tiedostoa hyväkseen. Eli jos me ladataan tämä DTM-tiedosto omalle koneelle, niin sitten me jäljempänä voidaan siellä SOMU-ohjelmassa ladata tämä saatu DTM-tiedosto sinne SOMUviin, jolloin me sitten sinne käyttöönottoon ja asetteluun varten niin on olemassa jo valmis tiedosto tehtynä täällä määrittelyvaiheessa. Näin tämä konfiguraattori toimii. Eli taajuusmuuttajat, pehmokäynnistimet, suorat käytöt, Tesys Island, kaikki yhdellä työkalulla, online, ilman kirjautumista, valita tuotteet, valitse lisätarvikkeet, lataa osaluettelo. Todella helppo ja nopea laitevalinta moneen erityyppiseen ohjaukseen, joita me moottoreilla tarvitaan kone- ja laitevalmistajille sekä myös sitten ohjauskeskusvalmistajille tarkoitettu työkalu. Ja tässä oikeastaan se, mitä minulla oli tarkoitus esitellä, meni muutaman minuutin yli. Pahoittelut siitä. Onko tällä hetkellä mielessä kysymyksiä tai kommentoitavaa asioihin liittyen? Katsotaanpas tuolta chatista, onko siellä tullut mitään kysymyksiä, kommentteja ei näytä olevan, mutta sana on sillä tavalla vapaa, että olkaa hyvä. Jos on nyt herännyt kysymyksiä, niin mielellään vastailen. Meidän myynti, minä mielellään tullaan kertomaan näistä asioista lisää teille. Voidaan pitää asiakaskohtaisia koulutuksia aiheesta joko livenä tai näin niin kuin verkon välityksellä. Mielellään ollaan käytettävissä.
Jos ei muuta, eikä tullut nyt tällä hetkellä kommenttia ja kysymyksiä, niin minä lopetan tällä kertaa ja kiitoksia oikein paljon ajasta ja osallistumisesta. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa.